Myrskytyö tekeskiö, joku mutta aloista etsikö? Myrskytyä tuli mais, toi tuli jäisi vaikka jupittais. Myrskytyä kovalla, samalla kun pomo avaruudes lomalla. Kun sä leijut sivel, mä heilotan sulle mun kättäni. Tää on planeetalsus, laulaa näppäri räppäri. Se ei olla kussa, sä oot paras ja paljon arvokkaampi. No huutaa! Kuulkaa te meitä liikaväestöksi nimittelevät vallan väärinkäyttäjät! Ruoanjako logistiikka ei toimi Suomessa. Kansanajan edustajat te ryökäleet, te puoluekurin kuohitsemat marionetit. Leipäjonot eivät ole ratkaisu. Jokaisen on voitava hankkia ruokansa ja toimeentulonsa asiallisella tavalla. Työaika on säädettävä 6 tuntiin ja oikeasta työstä on maksettava oikeaa palkkaa ja niin edelleen. Rakennemuutoksesta toitottaminen on tietoista ihmisten harhaan johtamista. Te haluatte vain jatkaa kansalaisten eriarvoistamista ja syrjäyttämistä. Te haluatte vain tehostaa yksityisen terveyshuollon tukemista Kela-rahoilla, jotka nuo leijarit puoltavat veroparatiiseihin näennäisillä yritysjärjestelyillä maksamatta veroja. Kestävyysvajeesta ruikuttaminen on valehtelemista. Te olette omilla päätöksillänne tuhonneet yhteisvastuun kantamisen perustan. Te olette ottaneet vähäosaisilta ja antaneet sen niille, joilla jo paljon on. Ja te kehtaatte vielä ilkkua, että pöydältä tippuvat muruset riittävät liikaväestölle. Te eduskunta, ylimieliset ryökäleet, te annoitte EKP:n pankstereiden juoksupoikien ryöstää Suomen Pankin kalliisti lunastetun kultavarannon ja tuhositte Suomen markan. Ja nyt te tekopyhät jästipäät anelette yksityisiltä pankeilta huijareiden pesemiä ja pankkien tyhjästä luomia rahoja lainaksi. Maksaa jopa korkoa. Tänäkin vuonna 2,5 miljardia. Lue, pankeille maksetaan suojelurahaa. Nuo tyhjästä luotu valtion velaksi nimitetty noin 8 miljardia ja korkorahat. Kaikki nuo 10 miljardia ovat poissa vanhusten ja lastenhoidosta ja niin edelleen. Ei ole mitään kestävyysvajetta. Rahat menevät vääriin taskuihin. Minä huudan, Suomen rahapolitiikka on totaalisen virheellistä ja tuhoisaa. Valtion velka on tulonsiirto pankeille ja rikkaille, mitä törkeimmässä muodossa. Rahan luonti on välittömästi palautettava valtiolle. Silloin valtion velvollisuudet kansalaisia kohtaan ovat asiallisella tavalla hoidettavissa. Henry Ford sanoi jo 1900-luvun alussa, että yksityinen pankkitoiminta perustuu petokselle. Torikokouksen teltan vieressä oli koko talven tämä kyltti. Ja siellä oli muitakin totuuksia. Paneutukaa asioihin. Minäkin olin yrittänyt opetella. Sielläkin oli nuoria. Ja he panivat minun opettelun alulle. Ja sitten te ryökäleet vielä valehtelette toteuttavanne ainoa oikeaa totuutta. Vaikka hyvin tiedätte nojaavanne niin sanotun suhteellisen edun väärään tulkintaan, joka tarkoittaa globaalia luonnonvarojen varastamista seurauksista piittaamatta, leivän ja veden viemistä nälkäisten ja janoisten suusta, orjatyötä ja veroparatiiseihin pakenevien raukkamaisten vastuunsa kieltäjien paapomista. Björn Wahlroos valehtelee!
väittäessään, että Suomen demokratia on enemmistön diktatuuria. Suomen demokratia on näennäisdemokratiaa. Demokratiamme on 1% vähemmistön ohjaamaa diktatuuria, joka pakottaa mediankin peittelemään totuutta ja syöttämään valheellista propagandaa. Muuten olen sitä mieltä, että globaali paradigma on muutettava heti. Eli idea, minkä mukaan ojennumme tässä elämässä. Se on vapautettava raajumalan, papiston, pankstereiden, talouskasvu-uskonnon petoksesta, kulutushysterian helvetistä. Mitä sanoin väärin, korjatkaa se. Torilla tavataan. Kiitos.